Tänään puhutaan taas Swift-virtuaalipyöräilyn maailmasta. Käydään lävitse ohjelman asetuksia ja käyttöliittymää. Morjesta. Mä kun olen tehnyt Swiftiä koskien päivityksiä ja videoita, niin on tullut pyyntöjä, että saisiko sellaisen suomenkielisen käyttöoppaan tai tämmöisen aloittelijan oppaan, miten päästä alkuun. Swiftihän on tosiaan vähän sellainen, että siinä täytyy aika paljon niin kuin kokeilemalla asioita etsiä, että sitä dokumentaatioa toki englanninkielisenä löytyy, mutta nyt ei ainakaan suomenkielisenä. Ja ajattelin nyt käydä lävitse sitä käyttöliittymää, mitä eri asiat merkittää, vähän asetuksiakin, että madaltaa sitä kynnystä sitten päästä liikkeelle. Jos sä oot sen sijaan kokenut Swifti-kuski, niin olisi kiva, jos katselisit ja kommentoisit, täydentäisit ja vaikka korjaisit, jos tulee jotain epäselvyyksiä tai virheitä. Niin, eli kun me käynnistetään Swifti, niin se lähtee heti hakemaan sitten paritettavia laitteita ja se vaatii tehotiedon jotakin kautta. Se on tässä ylimpänä. Nyt kun se löysi tuon Wahoo Kikrin, niin se on tyytyväinen siihen. Jos meillä ei ole tehomittausta minkäänlaista, niin sitten se tehdään laskennallisesti nopeussensorin kautta, mutta se on luonnollisesti silloin epätarkempi. Tällä vasemmassa alakulmassa on sykemittaus. Mulla nyt ei sykevyötä tässä päällä, mutta kadenssin ja sitten kontrolloitavan säädettävän vastuksen se löysi sitten tuosta Wahoon treeneristä. Eli tämä yhteyden muodostus tämän ohjelman ja laitteiston välillä tapahtuu joko ANT Plussa tai Bluetooth-yhteyden välityksellä. Sitten kun paritaan OK:ta, niin päästään tänne päänäytölle. Tässä vasemmalla puolella yleensä on jotain meneillä olevien tapahtumien tai muiden tällaisten tapahtumasarjojen tai kampanjoiden mainoksia, vähän, että mitä nyt on ajankohtaista. Tässä keskipalstalla nyt sitten on valittavana maailmat, jotka tällä hetkellä on aktiivisena. Eli Watopiahan on se, mistä tämä koko homma on lähtenyt, tämmöinen keinotekoinen maailma, missä voi aina ajaa. Sen jälkeen on sitten tämmöisiä Guest World-maailmoita, tällä hetkellä Innsbruck ja Richmond, ja niitä voi katsoa sitten kalenterista, että tältä oikeastaan alalaidasta, että mitkä maailmat aina milloinkin on aktiivisena. Tällä hetkellä Watopiassa on 3000, Innsbruckissa 1600, Richmondissa 1100 pyöräilijää. Sitä voi olla kymmeniäkin tuhansia ruuhkaisempaan aikaan viikonloppuisin. Eli tästä valitaan se reitti, mitä me ollaan menossa ajamaan. Jos me otetaan tuo Watopia, painetaan routes, niin se näyttää sitten vaihtoehtoja, mitä siellä ne on tällä hetkellä ajettavissa. Eli tästä kun valitteen, niin se näyttää tuon reitin vähän niin kuin karttapohjalla, kuinka pitkä se on ja kuinka paljon nousumetrejä. Eli tässä näkyy ne reitit, mitä minulla on tällä hetkellä mahdollista ajaa. Eli nämä myös muuttuu ajan oloon. Sinne aukeaa uusia reittejä sitä mukaan, kun mä etenen tässä pelissäni. No, pidetään nyt toi Watopian lenkki valittuna ja lähdetään sinne kohta katteleen. Mutta ennen kuin mennään eteenpäin, niin käydään näitä muita lävitse. Eli me voidaan tällaisten virtuaalisten pyörälenkkien lisäksi ajaa tietysti niin kuin harjoituksia, jotka on ihan tuttuja muista harjoitusmuodoista. Eli siellä on jonkinnäköinen tehomuutossekvenssi, mitä me politaan lävitse. Ja nämä on toki hyviä ja monipuolisia. Näiden varsinaisten yksittäisten harjoitusten lisäksi täältä löytyy sitten tämmöisiä harjoitusohjelmia, jotka on sitten useimpien viikkojen mittaisia settejä, mitä se aina tuo sulle sitten seuraavaksi harjoiteltavaksi. Mutta mennään tästä takaisin. Eli voit valita joko virtuaalisen reitin tai sitten harjoituksen. Tällä alhaalla näkee sitten vielä, että keitä siellä on tällä hetkellä menossa. Näistä nyt ei, jos ne on ihan random kuskeja, niin kauheasti sinänsä viisastuu. Mutta jos sulla esimerkiksi on kavereita Swiftissä, joidenka sä oot seuraajana, niin sittenhän se rupeaa tähän niitä ehdottelemaan, että tuo kaveri ajaa tuolla, että hyppäätkö kyytiin. Olen kerran pongannut Joonas Henttalankin tuosta ja hyppäsin kyytiin, mutta sitä illan nyt ei kauaa kestänyt. Ennen kuin mennään sinne, niin katsotaan vielä, täällä oikealla on tapahtumia, joihin voi osallistua erittäin paljon niitä. Ja niissä on aina tämmöinen värikoodi, kirjainkoodi, joka tarkoittaa sitä tehotasoa, millä ajetaan. Eli kaikki Swiftissä perustuu siihen tehotietoon ja
se kuski määritellään sen mukaan, minkälaista tehopainosuhdetta hän pystyy ajamaan. A on se kovin luokka, jotain yli 4 wattia per kilo, ja D on niin kuin alin luokka, jossa mä itse on alle 2,4 wattia per kilo. Tämän lisäksi on vielä E-luokka, joka näkyy tuossa yllä, E niin kuin everybody, eli siellä sitä ei ole määritelty sitä tehotasoa. Sinne voi mennä kuka vaan. Tämä teho, josta tässä puhutaan, on siis FTP, Functional Threshold Power, joka kuvastaa siis sellaista tehotasoa, jonka sä pystyt ylläpitämään pitkään, tunnin luokkaa. Ja siihenhän löytyy täältä Zwiftissä itsestäänkin testejä, kuinka sä pystyt sen määrittämään. Ja se itsekin määrittää, vaikka tätä testiäkin, niin sitten ihan niiden treenien mukaisesti se yrittää määrittää sitä sun FTP-arvoos. Ja se itse asiassa on yllättävän lähellä, kun mä sitten tein sen varsinaisen testin, niin ei se sitten kauheasti muuttunut. Ja tällä tietysti haetaan sitä, että ne kuljettajat olisi suurin piirtein samalla tasolla. Toki sä voit juksata, valehdella tehotasoissa ja näin, mutta... Eli ihan niin kuin reaalimaailmassakin, niin mukavampihan se on lenkkiä ajaa, kun se porukka on niin kuin suunnilleen samalla tasolla. Ja itse asiassa nämä Zwift-kilpailut toimii tällä samalla luokitteluperiaatteella. Oikeastaan ainoa poikkeus tähän on, mitä mä oon huomannut, niin tuo Tour de Zwift. Alkuvuodesta ajettiin tämmöinen etappiajo, niin siinä nämä luokat oli, että A:sta C:hen oli ikään kuin sen lenkkien pituudet, D oli naisille tarkoitettu ryhmä ja sitten E oli rookien ryhmä, aloittelijaporukka, jossa mä itse asiassa ajoin suurimman osan niistä etapeista. Okei, kalenterihommaa me tuossa vilkastiinkin. Sitten täällä on vielä mahdollisuus tehdä erinäköisiä tavoitteita tuntimääräisenä, kilometrimääräisenä tai muuta itsellensä, jota seurata. Jos me tästä mennään sitten siihen valitsemaamme maailmaan, tällä kertaa Watopiaan, niin päästään vähän katsoa, että miltä se varsinainen käyttöliittymä siinä ajaessa sitten näyttää. Ja se näyttää tältä. Eli vasempaan yläkulmaan tulee sun tehotietos, sun sykkees ja sun kadenssis. Keskellä ylhäällä on sitten ikään kuin tämän nimenomaisen ajon dataa, eli tämänhetkinen nopeus, paljonko me on tähän mennessä poljettu, paljonko on nousumetrejä kertynyt ja kuinka paljon aikaa on kulunut. Jos me otetaan tuosta joku, joka tuosta meni ohitte, niin nähdään vähän sitä elävää dataa tästä kuskista. Ja no, tässä on onkin hyvä esimerkki, katsotaan tätä miestä, sillä on tuommoinen ruutu tuossa edessä. Ja sitä samaa asiaa symboloi täällä hänen nimensä vieressä tämmöinen pylväs grafiikka, ja se tarkoittaa sitä, että hän ajaa jotain niistä harjoitusohjelmista. Hän on treeniä tekemässä, eli hän ei silloin ole muuten niin kuin porukkalenkillä eikä muutenkaan välttämättä kaipaa seuraavaan. Hän ajaa tiettyä harjoitusohjelmaa ja etenee myöskin maisemassa sen mukaisesti. Eli se tarkoittaa sitä, että nämä maaston muodot ei vaikuta hänen harjoituksensa silloin, kun hän ajaa tuommoista ohjelmaa, koska se ohjelma tekee ne vastukset siihen hänen treeneriinsä. Eli sen takia se on merkattu erikseen, jotta ei erehdy siihen, että minkä takia se menee alamäessä tai ylämäessä tuommoista vauhtia, koska tämä maaston muoto on lähinnä vaan hänelle ajankulua, kun hän ajaa tätä treeniä. Eli tämä on niin kuin poikkeus tähän yleisjuttuun. Jos me otetaan joku toinen kuski täältä, joka ajaa sitten ihan tavallisesti, niin hänelle, kun hänellä ei ole sitä ruutua eikä sitä pylväsgrafiikkaa, niin hänelle tämä maasto käyttäytyy niin kuin se oikeasti käyttäytyy, eli ylämäet lisää tehon tarvetta ja niin edespäin. Otetaan tuosta, kun näkyy hänen yläpuolellaan tuommoinen paidankuva tuossa K-Valto-nimisen kuskin edessä, niin silloin näkee tehostakin menee 4 wattia per kilo. Eli hänellä on jonkinnäköinen ennätys tai komi tai joku tällainen segmentti hallussaan, sen ennätys. Silloin saa tuommoisen paidankuvan tuonne nimensä viereen. Ja tosiaan mennään 4 wattia per kilo tasolla siinä, joka on aika hyvin. Annetaan hänelle peukku, eli ride on. Painetaan tosta, niin hänen takataskuunsa ilmestyy tällainen sininen loistava peukku siitä, että me olemme häntä muistaneet. Eli aina kun tuohon nimen viereen ilmestyy tuommoinen oranssi peukun kuva, niin se on ikään kuin ehdotus, että annetaanko hänelle tällainen kannustuspeukku, ride on. Se voi ilmestyä siihen esimerkiksi, jos hän tekee jonkin vaikka oman parhaansa, tai hän saa jonkun tietyn tavoitteensa täyteen,
tai jos hän menee erityisen kovaa tai erityisen isolla tehoilla, niin näitä ehdotuksia tulee. Samoin kuin silloin, jos joku peukuttaa sinua, niin hänen nimensä viereen tulee tuo sama oranssi peukku vinkiksi, että peukutakko takaisin. Okei, mennään nyt tätä listaa, kun me tähän pompattiin, missä näitä nimiä vilisee. Esimerkiksi tällä T-Gridillä on tämmöinen kännykän kuva tuossa nimen vieressä, eikä sitä pylväsgrafiikkaa. Eli hän ajaa normaalisti Swiftillä täällä maisemassa, ja hänellä on nyt sitten Swift Companion App-kännykkä siinä kaverina, eli sehän toimii tällaisena niin kuin käyttöliittymänä. Jos sä katselet tätä maisemaa, mitä me nyt tässä katsotaan isolta ruudulta, niin kännykkä toimii ikään kuin kauko-ohjaimena. Sä pystyt sitä kautta sitten eri asioita tekemään, vaihtamaan kuvakulmaa, viestitteleen muiden kanssa ja niin edespäin. Katsoo, missä mennään karttapohjalla. Mitä muuta dataa tästä listasta löytyy, niin tässä siis näkyy tämän nimen yläpuolella häntä edellä olevat, kuinka paljon sekunneissa ja minuuteissa on tämä aika tässä vasemmassa sarakkeessa on edellä ja tässä takana tulijat, kuinka paljon on takana. 100 lähintä kuskia näkyy. Yleensä tietysti sitten, kun sä itse ajat, niin sinä olet tässä tämä keskimmäinen ja sinun edellä olevat näkyy tässä yläpuolella ja takana tulevat tässä takana. Sen lisäksi tässä näkyy tehotieto, eli mikä on hetkellinen teho hänellä, kun hän tässä polkee. Ja se on tosiaan se suura, joka määrää sen, että kuinka kovaa hän tässä maisemassa etenee. Oikeanpuolimmaisena tietona näkyy sitten, kuinka pitkään hän on nyt tällä lenkillä ollut. Hän on 4,3 kilometriä ajanut. Sitten tässä semmoinen havainto, hänellä ei ole mukana täällä tämmöistä salamamerkkiä täällä tämän tehotiedon perässä. Tarkoittaa sitä, että se on laskennallinen, eli hänellä ei ole tehomittausta. Tässä edellä olevilla, itse asiassa kaikilla, on tuo salamanmerkki, eli heillä on tehomittaus jonkinlainen, mutta tämä T-Grid on ilman tehomittausta. Eli se voi olla vähän ehkä kyseenalaisempi silloin, kun se on laskennallinen tämä teho. Okei, se tuosta oikeasta palstasta. Sitten tuolla oikealla yläkulmassa on tämmöinen minimap, jossa näkyy, että miten me edetään tällä kartalla. Siellä näkyy myöskin kaltevuus, kuinka jyrkkää ylä- tai alamäkeä ollaan menossa. Tässä on tämmöinen pienempi skaala ja sitten tässä alareunassa näkyy tämmöisenä harmaana varjostuksena sitten tämä isompi kuva ja tämä kyseinen polkija on menossa tuon oranssin pallon kohdalla tuolla. Sitten jos siellä on jotain segmenttejä, komeja, kirijuttuja, niin ne näkyy tässä sitten punaisena ja vihreinä palluroina tässä tämän minimapin alareunassa. Sitten täällä vielä täällä vasemmalla on tämmöinen palsta, missä nyt on esimerkiksi tämän kyseisen komin tuloslistaa. Ja täällä näkyy nyt sitten kaikkien, niitä voi vaihdella, mitä tässä nyt on lähimaastossa näillä reiteillä, niin komeja tai sprinttijaksoja tai muita, niin niiden tuloslistoja. Jos sitten mennään tästä takaisin siihen minun pyöräilyyni, niin tuosta keskipalstalta jäi vielä puhumatta tämä oranssi palkki. Tämä oranssi lätkä täällä vasemmassa alareunassa meinaa, että minä olen nyt tasolla 11. Tasoja on 50 kaiken kaikkiaan, niitä oli 25, mutta niitä lisättiin tässä joku aika sitten 50. Ei tarkoita sitä, että minä olisin 5. tästä pelistä pelannut, eli nämä tasot koko aika niin kuin kovenee, isonee ne harppaukset, että sä pääset seuraavalle tasolle. Käytännössä sä pääset tasolta toiselle keräämällä experience pointseja, suomeksi sanottuna kilometrejä. Eli 1 kilometri tuottaa 20 experience pointtia, ja sitten aina kun sä ajat jonkun tietyn reitin, sä saat siitä sitä matkaa vastaavat pisteet ikään kuin tuplana, eli ensinnä niistä varsinaisista kilometreistä, ja sitten kun sä jonkin tietyn reitin suoritat, niin siitä saat toisen samanlaisen pistepotin. Sitten myöskin saat erinäköisistä saavutuksista, jos sä rikot jonkun tehorajan, jos sä rikot jonkun peukutusmäärän tai mitä nyt onkin. Käydään niitä kohta lävitse, mutta tämmöisistä badgeista tai kilometreistä sä saat experience pointseja, joilla tämä oranssi lätkä menee tänne loppuun asti ja mä siirryn tasolle 12. Toinen asia, mitä tässä kerätään, on sitten tämmöiset hikitipat, joita mulla nyt on tällä hetkellä 100 000 suunnilleen käytettävissä.
ne kertyy pikkasen eri periaatteella, eli siihen vaikuttaa myöskin se, että kuinka paljon sulla on ollut nousumetrejä, kuinka isolla teholla sä oot polkenut. Se on erilaisia juttuja, mitkä tähän vaikuttaa. On siis eri asia kuin se, millä näitä tasoja kerrytetään. Tasot vaihtuu aina itsestään, ja kun sä kerät näitä pisteitä, näitä hikitippoja, niin näillä sitten sä voit törsätä täällä pelin sisäisenä valuuttana päivittää pyörää. Mä esimerkiksi ostin Canyon Ultimaten pyörän näillä hikitipoilla, niin sitten tuolta kaupasta mennään sinne ihan justiinsa. Eli jos palataan tähän pelin valikkoon, niin täällä ensinnäkin pystyy päivittämään omat tietonsa, joka on syytä olla oikein, jotta se on realistinen. Sitten tässä näkyy paljonko mä oon ajanut Zwiftissä. Tällä hetkellä ei vielä mitään, mutta siinä näkyy myöskin nuo totaalimäärät ja sitten tehotietoja ja semmosia. On myös erinäköisiä haasteita tai tämmöisiä, challenge-nimellä ne on. Eli mä esimerkiksi pistin tämmöisen Mount Everestin, eli mä oon nyt puolivälissä kapuamassa Mount Everestia ylös. On tämmöisiä erinäköisiä ikään kuin mitä seurata. Se XP, Experience Points määrä näkyy tässä, mikä oli se oranssipalkki tuolla äskeisessä näytössä, eli minä olen nyt tuolla kohtaa menossa, ja jos tässä nyt olisi lähitulevaisuudessa joku seuraava taso tulossa, niin tuossa olisi sellainen lahjapaketin kuva, mutta niin kuin sanottu, ne käy harvemmaksi ja harvemmaksi. Alussa sä saatat jopa niin kuin joka lenkillä saada uuden tason, mutta sitten se alkaa käydä eksponentiaalisesti vaikeammaksi se seuraavalle tasolle hyppääminen. Jos mä ajan, niin sitten tässä näkyy tehojakauma tässä mustassa palkissa. Tässä tosiaan pääsi niitä valmiita workoutteja tekemään tai sitten luomaan ihan omansa. Sekin on mahdollista. Tässä näkyy sitten niitä patcheja, mistä mä puhuin, mistä saa niitä experience pointteja. Eli tässä alussa on tämmöisiä sen pelin ominaisuuksia, että jos on paljon peukutettu, on paritettuja laitteita, on tehty harjoituksia, on seurattu Stravan kautta tekemisiä, niin edespäin. Siitä saa, sitten on, jos ajaa tietyn matkan, tietyllä teholla, tietyn nopeuden, hetkellistehoja ja niin edespäin, niistä saa, ja sitten on niistä reiteistä. Eli kun sä suoritat jonkin reitin lävitte, niin sä saat sitten tänne sitä reittiä kuvaavan patchin. Tulee sanottua tämmöisiä fingelska-termejä, kun nämä kaikki alkuperäiset on englanniksi, niin niitä siis saa vain silloin, kun sä valitset sen sieltä alkuvalikosta sen kyseisen reitin ja suoritat sen. Eli se ei riitä, että sä ajat ne kyseiset tiet lävitte. Se Zwift ei silloin tiedä, että sä oot ajamassa tätä nimenomaista reittiä, vaan sun pitää valita se sieltä reittivalikosta ja ajaa se ja suorittaa, niin sitten sä saat tämän kyseisen pätken. Ja niitä patcheja nyt on kaiken kaikkiaan 131, josta mulla on vielä 99 saavuttamatta. Tästä päästiin siihen äskeiseen, mitä katsottiin alussa, siihen parituskuvaan. Sitten on Karas. Eli täällä näkyy sitten minun varusteeni. Ja minkä näköinen pyörä mulla on nyt se Canyon Ultimate tässä, jonka mä olen siis ostanut. Alussa kun sä aloitat, niin sulla on tämä Zwiftin peruspyörä, millä sä pääset lähteä liikkeelle. Pyörän lisäksi sä pystyt kaikki kiekot ja muut tarvikkeet sinne vaihtamaan, mutta niitä tulee käytettäväksi vasta sitten tietyssä tasossa peliä, eli nöösipoika ei pääse pistämään hienoja päheitä laseja päähänsä, vaan hän joutuu tyytymään sitten niihin ajelemaan ilman laseja muistaakseni alussa ja niin edespäin. Tämä pyöräilypaita ehkä se yleisin, mitä siinä nyt sitten vaihdellaan. Näitä paitoja voi saada siis muitakin tämmöisiä niin kuin sponsoroituja, joku GCN ja Garmin ja ties mitä. Tämmöisten niin kuin kampanjakoodien kautta sä voit saada jonkin kitin käyttöösi, mutta nämä Zwiftin omat tulee sitten näiden tasojen kautta. Tämän lisäksi, että sä pystyt täältä kustomoimaan, niin sä voit sitten niillä hikipisaroilla ostaa esimerkiksi juuri pyöriä tai kiekkoja. Niissä on ihan sama idea molemmissa, eli on tietyn tasoisia osia, mitä sä pystyt pyörää laittamaan, mitkä vaikuttaa siis kyllä ihan oikeasti tuo pelissä sen käyttäytymiseen, mutta niitä sä et pysty ostamaan
vaikka sulla olisi hikipistaroita kuinka paljon, niin ennen kuin sä oot tietyllä tasolla. Että runkoja esimerkiksi Kubelta ei saa päivitettyä ennen 28 tasoa ja niin edespäin. Pinarelloa vaaditaan 25 taso ja niin edespäin. Canyonin mä sain irti tosiaan tuon Canyon Ultimaten, niin se näkyykin täällä, että se on owned, mulla on sellainen tallissani. Ja täältä Dropshopista pystyy sitten nostelemaan vähän vähempää kalustoa. Asetukset on pääsääntöisesti varsin itsestäänselvät, mutta muutamia juttuja, mitä kannattaa. Ehkä tärkein on tämä Trainer Difficulty. Tämä asetus on silloin, kun sä startaat Swiftiin, niin oletuksena 50% siinä puolivälissä. Mutta on erinomaisen hyvä tietää, mitä tämä asetus tarkoittaa ja mihin se vaikuttaa. Silloin, kun Trainer Difficulty on max, niin se tarkoittaa sitä, että 10% ylämäki tuntuu 10% ylämäeltä. Jos me pistetään se puoleen väliin, se vaikuttaa 5% ylämäeltä. Jos me pistetään se tonne, se ylämäki vaikuttaa tasamaalta. Mutta se polkija etenee siellä maisemassa edelleen sen mukaan, mitä hän tuottaa tehoa. Eli tossa, jos sä poljet tällä puolivälin asetuksella, niin sun kestää paljon kauemmin kavuta se mäki ylös kuin silloin, että sä menet tolla. Olettaen, että sä jaksat polkea sitä 10% mäkeä nyt tässä esimerkissä. Saattaa kuulostaa vähän niin kuin huiputukselta, mutta kyllä se itse asiassa on ihan niin kuin reilu siinä mielessä, että sun pitää silti tuottaa se sama energia, jotta sä pääset sinne mäen päälle. Eli kun sä tuotat sitä pienemmällä teholla, niin se kestää sitten kahta kauemmin. Tämä on tietysti raskas, mutta siinä on sitten myöskin se hyvä puoli, että se myöskin alamäet sitten simuloi kevyempänä. Tässä on semmoinen jännä pointti, että alamäet on aina puolet vaan siitä gradientista. Eli jos meillä nyt oli 10% alamäki, niin täällä max-asetuksessa se on vain 5% alamäki. Tuossa se on 2,5%. Eli ylämäet menee 1:1, alamäet puolittuu. Mä oon todennut sen, että jos mä pidän tässä puolivälissä tai alle, niin mä en palaudu niissä alamäissä. Eli mieluummin keskivälin yläpuolella kuin alapuolella. En ole koskaan tällä maksimilla ajanut, mutta kumminkin mieluummin noin päin. Sitten vielä yksi juttu, mikä voitaisiin tässä yhteydessä käydä lävitse, on nämä niin sanotut power-upsit. En tiedä, mikä taas sillekään olisi suomennos. Eli tässä näytön yläreunassa on tuommoinen harmaa ympyrä, johonka tulee arpapelillä jonkinnäköinen helpotus kautta bonus siinä vaiheessa, kun sä päätät jonkin komin tai jonkin sprintin tai reitin. Eli aina kun sä tämmöisen jakson lopuksi ajat semmoisen kaaren alta, niin lähtee tämmöinen onnenpyörätyyppinen arvonta pyörimään, että mikä näistä osuu kohdalle. Ja niitä on tavallisesti ajellessa 5 erilaista mahdollisuutta. Ensinnäkin semmoinen punainen plussa, joka antaa sulle välittömästi 250 experience pointsia. Sitten on semmoinen pienempi aniliinin värinen plussa, joka nyt on melkein niin kuin tyhjä arpa, 10 experience pointsia. Sitten on siihen ajoon vaikuttavia vihreä höyhen, joka antaa 10% kevennyksen sulle 15 sekunnin ajaksi, eli se pyörä kulkee vähän mukavammin. Sitten on semmoinen sininen pakettiauto, joka lisää sun olemassa olevaa peesihyötyä. Eli jos sä ajat jonkun peesissä, niin se lisää sitä 50% puoleksi minuutiksi. Sitten on vielä tämmöinen aerokypärä, joka pienentää sun ilmanvastusta 15 sekunniksi 25%. Sitten on vielä tapahtumissa omanlaisiansa, on näkymättömyyttä, on alasinta, jolla sä voit lisätä painoa alamäessä, on vierintävastuksen pienentämistä ja peesihyödyn pienentämistä ympärillä oleville, mutta nämä 5 ensimmäistä on tosiaan niin kuin aina mahdollisia. Tässä oli tämmöinen rautaisannos Swiftistä, miten päästä alkuun. Jos syntyy uusia kysymyksiä, niin kirjoittele tuohon alas, vastaan siten kuten osaan. Ja tietysti jos tuli jotain täydennyksiä tai muita kommentteja mieleen. Kiitos kun katsoit tämän videon. Ride on. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi.
Semmoinen knoppitieto muuten vielä tästä kännykkäappista, Zwift-komppanian appista, että silloin kun sä ajat, niin tämän kännykän pitää olla samassa wifi-verkossa sen trainerin kanssa, muuten ne ei löydä toisiaan.